pojat ja me ei ole mitään hyviä kelmin, mut näytetään kuitenkin. Joo, tää on tämmöstä säätämistä taas näiden keulintavehkeiden kanssa. Tää on muuten sit sama päivä, milloin me kuvattiin tuo driftivideo. Me ei olla mitään bestejä. Kuvaapa frendi. Joo, tätä mä meinasin, että meillä ei ole mitään Ei sillä väliä! Sillä väliä! No ei missään. Se oli ihan hyvä. Se oli hyvä, se oli hyvä. Sitting on the toilet. Sitting on the toilet. Sitting on the... Jatka vaan. Tätä mä meinasin silloin mitään hyvin. Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.